Keskialueella kovaa vääntöä, Mikko Kuukka vastaan, Tino Metsävainio, Ratinen, levitys, Ratinen ohjaa ja Jyp menee 1-0 johtoon komean kuvion päätteeksi. Ratinen levittää, ajaa itse maalille ja ohjaa kiekon lopulta ohi rynnäksen. Ja Jyp ansaitusti tässä ottelussa nyt 1-0 johtoon. Hyvä avaus kanadalaiselta, Hakanpää rystyllä päätyy. Aurikainen puuttuu peliin. Luistimesta kiekko sitten Metsävainiolle. Loistava ohjuri Mika Pyörälältä ja peli on 1-1. Laurikainen puuttuu peliin. Kiekko onnekkaasti Heska luistimesta vielä. Leskinen. Leskisen levitys. Kivihalme. Kivihalme sitten Koplice. Koplice kaukoo ja 2-1. No niin, nyt alkaa maaleja syntyä, kun sieniä sateella Oulun Raksilassa. Kärpät 2 salamamaalilla. Ensimmäistä kertaa tässä ottelussa 2-1 johto. Sitten seuraava paikka Perriin. Perriin kääntö, laukaus ja peli on tasa 2-2 ja ohjuria siltä tulee, mutta nyt mennään puhelimeen katsomaan, tekeekö Markus Jokinen tästä nyt tasoitusmaalin 2-2. Näin näyttää Jari Levonen, että saman tien, että puhelimeen mennään. Hieman samanlainen maali kuin tuo Kärppien avausmaali nimittäin. Ohjuri siltä tulee, mutta tuleeko korkealla mailalla? Nyt tulee tasoihin. Peli on 2-2. Ättinen ottaa aloitusvoiton, mutta nyt menee sitten Vainion mailla ihan säpäleiksi laukausutilanteessa. Leskinen tulee, laukoo ja laukoo. Kärpät jälleen johtoon. Aikamoinen Suomi-Ruotsi takauma tuosta tulee, kun Vainion mailla menee säpäleiksi laukausutilanteessa ja nopeasti kääntää Kärpät toiseen päähän ja Ville Leskinen laukoo ja nyt hieman lirahtaa sieltä Laurikaisen suojuksista kiekko maaliin. Ja nyt tulee ainakin virallisesti se Leskisen kauden 13. maali, sitä ei häneltä enää viedä. Ja jälleen Kärpät johtoon. Sieltä kainalosta se lurahtaa tällä kertaa. Toisaalta siinä on myöskin epäonen soturi Juuso Vainio, joka ensin menettää mailansa, niin hieman korkeassa polviasennossa tekemässä pientä maskia. Roopa lähtee polkemaan omaa päätyä kohden. Sami Anttila keskelle. Kristoff, nyt on Kristoff paikassa. Jakaa vielä tyhjään. Ja Oskar Osala 4-2. Komea suora hyökkäys Kärppien kakkosketjulta. Ja Mihal Kristoff maltaa viedä Kämmeneltä rystylle, jakaa maalin takatoopolle ja Oskar Osala kauden 5. maali ja Kärpät 2 maalin johtoon. Viimeksi tämä mies pelasi liigassa kaudella 2007-2008 Plusin paidassa. Ja nyt sitten Kärpissä ja oli myöskin Sami Anttilalta järkevä siirto luottamaan tilanteessa. Etu Laurikaista maaliviivan tuntumassa. Ja nyt on muuten mielenkiintoinen kuulla sitten, kun Jari Leppäalho vuorostaan headset päässään ottamassa seuraavaa yhteyttä tilannehuoneeseen. Siellä nähdään Ekund makaa pitkin pituuttaan. Ja ainakin Raksilan yleisö on sitä mieltä, että ei kahta sanaa. Oliko